Ollaan vähän rauha. Joo, minä laitan. Mitä? Se on vähän semmonen murhulaki, että se aina osuu kohdalla. Mä muistelin, että se otettiin pois. Tästä se sitten ylempää. Pitää ylempää. Tuossa muuten aamulla tulemassa rantaan punaisella helposti. Ulkolämpötila alhainen. Jaa. Punaisella. Mutta kuitenkin kun se antoi ajaa yli 80, niin mä tiesin silloin, että ei se voi olla oikein. Niin. Tuottaa 80 jo sen keltaisella. Niin.
vielä haluat tuoda. Käypäs hankkiut kiinni. Justiin. Vielä pieni. Normal lock iron. Kuitenkin ihmeen lujan näköinen.